Armoa ja rauhaa teille. Kiitos tervetuloa sanoista. On ilahduttavaa nähdä joukossanne joitakin jo vuosikymmenien takaa minulle tutuksi tulleita henkilöitä. Sehän aina virkistää, kun näkee, että vielä ollaan tiellä ja matka jatkuu. Ja mitä edellä olemme kuulleet, Matliilien laulut, ne ovat sekä esitykseltään että sisällöltään olleet syvästi koskettavia ja rohkeutta antavia. Ystävät, meillä on parempaa edessä. Me, jotka Jeesukseen uskovat, meidän ei tarvitse jäädä pelon sitomiksi, niin kuin monien kohdalla on, joilla ei ole toivoa. Jeremia 1, sieltä muutamia jakeita lähtökohdaksi ajatuksille, joita sydämelläni on. Täältä ihan ensimmäistä jakeista lähtien Jeremian Hilkian pojan sanat. Hän oli Anatolissa Benjaminin maassa asuvia pappeja. Eli hän oli pappismies. Sitten kun luetaan eteenpäin tätä, niin hänelle tuli Herran sana. Näyttää siltä, että Herran sana tulee papeille joskus eri muodossa. Papithan voivat saarnata Herran sanaa, mutta heille ei välttämättä ole tullut Herran sanaa, eikä heillä ole sanaa Herralta. Mutta tässä Jeremia kokee, ei ainoastaan kerran, vaan useampaan otteeseen, että hänelle tuli Herran sana ja Herra antoi hänelle selkeän tehtävän. Tosin hän, vaikka pappi oli melko yllättynyt siitä tehtävästä, jonka Jumala hänelle uskoi. Ja hän alkoi estellä ja sanoen, että enhän minä. Ja minä sanoin, voi Herra, enhän minä osaa puhua, sillä minä olen nuori. Pappismies tunnustaa saatuaan Herralta tehtävän ja sanan, että enhän minä osaa puhua. Ja se ei kuitenkaan riittänyt, vaan Jumala sanoi hänelle, että älä sano, minä olen nuori, vaan mene, minne minä sinut lähetän ja puhu kaikki, mitä minä käsken sinun puhua. Ja edelleen Herra sanoi, älä pelkää ihmisiä, sillä minä olen sinun kanssasi ja pelastan sinut, sanoi Herra. Silloin Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suutani ja sanoi minulle, minä panen sanani sinun suuhusi. Kun olen ajatellut tätä usean otteeseen, niin olen nähnyt, että Jeremialla ei ollut niitä valmiuksia, mitä hän siinä vaiheessa niin kuin itseltään odotti. Ja harvoinpa sitä on niin, että löytyy niin valmis, että sanotaan, no nythän sinä Herra oikein kohtasit sopivan henkilön, tätä minä olen odottanut, että vihdoinkin löysit nyt sitten sellaisen henkilön, joka on täysin valmis sinun tahtoasi toteuttamaan. Kyllä se monta kertaa meille on niin, että kun Jumala puhuu, hänhän puhuu meille tavalla ja puhuu toisella, ja Raamattu sanoi, sitä vain ei aina huomata. Jumalan puhe on monella tapaa meille tuleva, ja aika usein me olemme sellaisia, että me estelemme ja sanoo, että ei minusta ole. Mennään Moosekseen tänne, mitä Mooses sanoi, kun Herra ilmestyi hänelle. Mehän muistamme, että siellä Egyptin faraon tytär pelasti Mooseksen kaislaarkusta.
se ajelehti siellä virran mukana. Ja sitten hän hankki sille israelaisen imettäjän tälle pienelle vauvalle, joka tarvitsi imettäjää. Ja kun ajattelen nyt tätä hengellisessä mielessä, niin kyllähän vasta usko on tullut näitä imettäjiä ja opettajia, vierellä kulkijoita ja rohkaisijoita tarvitaan. Ja harvoinpa se vauva selviää ilman toisten apua. Ei ole vielä sitä valmiutta. Ja se kasvu tapahtuu sen armon mukaan, mitä Jumala sitten antaa ja vaikuttaa, mutta hän tahtoo vaikuttaa meissä rinnalla kulkemista, hän tahtoo vaikuttaa rohkaisua. Ja tämä on aika mielenkiintoista, en kauhean pitkäksi pysähdy tähän Moosekseen, mutta muistamme sitten erilaisten vaiheiden jälkeen, kun Mooses vihastuksissaan tappoi yhden egyptiläisen, kun se sorto oli Israelin, hänen siis Mooseksen omaa kansaa kohtaan sellaista, jota ei hän hyväksynyt, ja hän tarttui lihaan käsivarteen. Ja siitä oli seurauksena, että hän joutui lähtemään pois siitä hovin ilmapiiristä ja siitä, missä hän oli elänyt ja kasvatuksensa saanut. Ja niinpä hän sitten appensa paimenena oli, se oli pitkä kausi, 40 vuotta niin kuin muistamme, ja aika erikoista sitten, mitä sen erämaan vaelluksen jälkeen, Raamattu sanoi, kun hän sattumalta tuli sen palavan pensaan äärelle, josta kuului Jumalan ääni. Pensas paloi, mutta se ei kulunut. Siinä oli Jumalan läsnäolo niin ilmeisenä. Ja kun Jumala sieltä puhuu sitten Moosekselle, niin eikös vaan Mooses sanonut, että Herra ei minusta ole. En minä ole puhetaitoinen mies. Ja kun Jumala sitten edelleenkin sitten sanoo, että joo, olkoon veljesi Aaron sitten sinun suunasi ja puhu sinä sitten Aaronille, että tarvittiin tämmöinen sanotaan puhemies hänen avukseen. Ja sitten kun Jumala sanoo, että mene sinne Faaraon hoviin ja puhu, niin sanoo, että millä tavalla ne minua uskoo? Että eihän ne usko. Ja kun muistamme kaikki ne sitten, mitä tapahtui sen seurauksena, kun Jumala antoi ja osoitti sitten olemassaolonsa ja voimansa erilaisten vitsauksien muodossa. Keijo tuossa mainitsikin näistä nykyään tapahtuvista erilaisista hätkähdyttävistä asioista ja tilanteista, ja kyllä mä olen näkemässä aika vahvasti, että kyllä Jumala haluaa näittenkin tapahtumien kautta, niin traagisia kuin ne ovatkin, niin vetää ihmisiä puoleensa ja kysyä, että eikö se kaikkein tärkein asia, sielun pelastus, enkö minä kiinnosta ollenkaan teitä, onko teidän sydämenne kiintynyt kaikkeen muuhun, paitsi ei minuun. Ja ihan kaikki sen elämän saamiseen. Näin Jumala toimii ja Jumala vaikuttaa. Otan täältä Kuningasten kirjasta. Käydään vähän täällä läpi lyhyesti tosin näitä menneitä tapahtumia, jotka osoittavat Jumalan suuren huolenpidon ja mielenkiinnon yksilöihmistä kohtaan. Mehän helposti sanomme, että no ei se Jumala minusta niin kiinnostunut ole, ja kuuleeko Jumala minun rukoukseni? Keijo sanoi kyllä, että Jumala kuulee rukouksia. Hän ei ole kuuro, hän on kallistanut korvansa oikein omiensa puoleen, ja suurella mielenkiinnolla hän odottaa ja seuraa, että me kerromme huolemme ja myöskin ilomme hänelle. Täällä toisen kuningasten kirjan 20. luvussa muistamme täällä varmasti Raamattua tuntevina henkilöinä. Tiedätte, että kenestä on kysymys. Täällä oli kuningas Hiskia. Ja kun Hiskia saa sellaisen kolkon sanoman, se oli kuolin sanoma. Jumala lähetti Hiskialle palvelijansa Jesajan sanomaan, toimita talosi, sinä kuolet, etkä parane. Sen kuultuaan Hiskia ei kovettanut sydäntään
eikä hän katkeroitunut, mutta hän kääntyi seinään päin ja itki katkerasti. Ja hän sanoi, Herra, etkö muista, kuinka minä olen sinua ehyellä sydämellä palvellut. Ei taida joukostamme montaakaan löytyä, joka voisi sanoa tällä tavalla, että olen kaiken ikäni, kun olen sinua palvellut, niin ehyellä sydämellä sen tehnyt. Mutta Hiskia teki näin. Ja aika merkillistä, Herra hyväksyi hänen itkunsa ja hänen valituksensa. Eikä kulunut pitkälle, ei se Jesaja ehtinyt kovin pitkälle siitä, kun Jesaja oli saanut Herralta tämän sanan. Meitä monta kertaa ihmetyttää nämä Jumalan teot ja Jumalan suunnitelmat, mutta meidän ymmärryksemme on aika pieni. Me emme tunne Jumalaa, emme tunne muuta kuin pieneltä osin. Eräässä laulussakin sanotaan, että tunnen Jumalaa niin vähän. Ja kyllä se näin on, kun rehellisiä ollaan, niin kyllä me aika vähän, tämä on tämä tämmöinen vähän horjuva, tähän ei parane paljon nojaa, että aika vähän tunnemme. Ja kun Jesaja oli sitten, ei se ollut vielä temppeli esipiha pidemmälle mennyt, niin hän saa taas sanaa Herralle. Palaa jo takaisin, menee kuningas Hiskian luokse ja sano hänelle, minä olen kuullut sinun rukouksesi, minä lisään sinun ikäsi. 15 vuodella, ei mikään vähäinen juttu ollut se. Ja kun Jesaja menee sitten ja kertoo tämän Jumalan ilmoituksen Hiskialle, Hiskia sanoi, että mistä minä sen tiedän, että mä voin kolmen päivän päästä mennä Herran temppeliin. Me näemme siitä, että Herran temppeli ja hänen kasvonsa edessä oleminen olivat Hiskialle elämää. Ei ainoastaan joskus silloin, kun huvittaa tai mieleen tulee, vaan se oli käytännön arkielämää. Ja aika erikoinen tilanne se oli, kun sitten Jesaja sanoi niille palvelijoille, että valmistakaa semmoinen viikunakakku ja laittakaa se sitten Hiskian sen paiseen kohdalle, niin Hiskia paranee. Mutta Hiskia ei vieläkään tullut vakuuttuneeksi siitä, vaan hän sanoi, että mistä mä sitten ihan varmaan tiedän, että et ihan näillä, mutta se epäilys siitä, että tuleeko niitä elinvuosia 15 lisää vai miten tässä oikein käy. Kun ensimmäinen sanoma oli, että toimita talosi, sinä kuolet, etkä parane. Sitten tulee toinen sanoma, että sinä parannet, niin sitten Hiskia alkoi kysellä, että mites mä voin sitten saada lisää vakuutta. Mehän jotkut laitamme erilaisia merkkejä Jumalalle, että onko tämä Jumalan tahto, onko tämä mun elämäni suuntaan antava nyt sitten, että jos on villat märkiä tai kuivia ja niin edelleen. Niin Hiskia laittoi tällaisen merkin, että jos se varjo aurinkokellossa siirtyy, joo ja toi Jesaja sanoi, että joo, se siirtyy niin ja niin monta askelta, se menee eteenpäin, niin Hiskia sanoi, että ei se ole, mutta jos se siirtyy taaksepäin, niin siinä on sitten jotain sellaista, mikä ei ole enää ymmärrettävissä ja selityksissä. Ja onhan tämä aika asia, kun tiedemiehet on todenneet jotta aurinkokello. Siellä on muistaakseni 3 eri vaihetta, josta saadaan se aikamäärä, mikä on, puuttuu sitten tiedemiesten aikakirjoista. Ja ne on nyt sitten todenneet, että näin on tapahtunut Hiskian aikana ja sitten ne pari muuta tapahtumaa. Meidän Jumalamme on suuri ja hänen valtasuuruuttaan ei kukaan voi rajoittaa. Tosi sieluvihollinen vielä pitää suurta vihaa tietoisena ollessaan, että hänellä on vain vähän aikaa. Ja näinhän se on. Ja sen tähden tämä hirveä viha ja kaikki tällainen, katastrofit ja muut sitten, niin on vallitsevaa ja veriteot ja kaikki, mitä nyt voimme vaan mediasta kuulla ja lehdistä lukea. Se, että Jumalan hengen läsnäolo ja vaikutus, se on meille, joskus me tunnistamme sen varsin selkeästi.
Ja kun Jumalan henki on läsnä, niin silloin tapahtuu aina jotain. Muistan yhden tapauksen, asumme silloin Kilkilissä. Se oli 70-lukua jossain, 74 taisi olla. Niin Marjatta jäi silloin kotiin, hän on yleensä aina ollut minun mukanani, mutta hän oli jostain syystä estetty. Ja menin semmoisen nuoren evankelistapojan kanssa sinne Eburun vuorille. Se oli aika pienimuotoinen kokous semmoisessa savimajassa ja se oli hämärä, ei siellä ollut loisteputkia eikä siellä ollut aurinkokennoa eikä muutakaan. Muistan, kun taskulampulla mä kattelin sitten Raamatun tekstiä, kun mä saarnasin. Sitten kun se kokous oli päätösvaiheessa, että kysyi, että olisiko täällä joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin siellä ihan siellä perimmäisessä kulmassa siinä savimajassa, niin semmoinen vanha mummu nostaa kätensä ja sanoo, että minä haluaisin antaa elämäni Jeesukselle. Ja pyydän, että myöskin Herra parantaisi ja antaisi mulle näön takaisin, kun minä olen sokea. No, me rukoilimme siinä ja mä koin jotain. Mä sanoin Marjatalle, kun menin kotiin, että kuule, siellä Epurus tapahtunut jotain. Se ei ollut ihan tavanomainen kokous, vaan siellä Jumalan henki kosketti nyt jotakin ihmistä oikein väkevällä tavalla. Seuraavan kerran, kun mentiin Marjatan kanssa sinne, niin tämä samainen mummo tulee siellä kädet ylhäällä ja kiittää Jumalaa ja näkevänä. Ja sitten hän kertoo, että hän oli noituuden tähden menettänyt näkönsä. Eikä hän voinut ilman taluttajaa mihinkään mennä. Hän oli siis täysin sokea. Mutta hän sanoi, että nyt minä näen pitkälle. Hän sanoi, että vaikka Nairobiin, kun siellä vuorilla oltiin ja oli kirkas kuulokas ilman, niin tämä mummu ei hänellä ollut oikein niin kuin aikamääreistä eikä matkoista niin suurta käsitystä, niin hän sanoi, vaikka Nairobiin, kun hän tiesi, että siellä päin on Nairobi. No, tämä evankelista, nuori evankelista, hän se innostui siitä sitten kauheasti ja sanoi, että me olemme parantajia. Mä sanoin, että kuule, ei me olla parantajia tai Herra sen parantajat. Me saatiin olla vain pieniä välikappaleita. Näin Jumala toimii, kuka häntä voi estää. Hän on auttaja, hän on väkevä voimassaan. Mulla on täällä näin sitten seuraava Raamatun kohta, se on Hesekielin kirja 33. Ja se on alkujakeista lähtien näin. Minulle tuli tämä Herran sana. Ihmislapsi, puhu maan miehillesi näin. Jos minä annan miekan tulla maan kimppuun siellä maan kansan keskuudessa vallitseva vartioitsee. Nähdessään sen, puhaltakaa soofar torveen ja varoittakaa kansaa. Herra sanoi Hiskialle, antoi tehtävän. Niin, että kansanvartioiden, jotka siellä olivat, niiden tuli puhaltaa soofan torveen. Sehän on semmoinen oinaan sarvi, torvi tietääkseni. Ja siihen tuli puhaltaa ja silloin jokainen tiesi, että nyt on tilanne sellainen, että on vaara läsnä. Sitten se jatkui niin, että se, joka kuulee tämän torven puhalluksen, jos ei siitä ota varteen, niin sitten hänen verensä tulee hänen itsensä päälle, mutta hänelle on tehty tiettäväksi, että on olemassa vaara. Sen tähden evankeliumia saarnataan, että ihmiset kuullessaan evankeliumin sanoman ja tietäessään sen, että on olemassa kaksi vaihtoehtoa. On olemassa kaitatie ja on olemassa laveatie. Ja kaidan tien kulkijat, ne päätyvät ihan kaikkiseen elämään, koska ne ovat Jeesuksen omia. Mutta lavean tien kulkijoiden osa on ihan kaikkinen ero Jumalasta, ihan kaikissa kadotuksessa. Näin.
Siellä korinttolaiskirjeessä luemme, jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on kadonnut, se, mikä on vanha, on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Sitten edelleen siellä sanotaan, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanaan. Se on se sana, jota me saarnamme ja julistamme ja pidämme tarjolla, että ne ihmiset, jotka eivät Jeesusta vielä tunne, voisivat kääntyä ennen kuin on liian myöhäistä. Tässä joitakin viikkoja sitten kävimme keskustelua erään pariskunnan kanssa, ja tämä mieshenkilö sanoi, että hän ei usko, että Jumala parantaa. Marjatta otti vähän yhteen sitten enemmänkin hänen kanssaan ja sanoi, että minä uskon. Ja mä kerron omasta elämästäni, kerron semmoisen tapahtuman, kun oli sairastunut ja kävin Auroran sairaalassa tutkimuksissa. Ja mulla oli todettu täällä semmoinen sairaus, johon ei ollut mitään lääkitystä silloin. Ja olin tulkkina Nokialla, muistan, siellä oli semmoinen Mäkilän pariskunta, jolla oli hautausliike. Ja Keniasta oleva saarnamies Kimina, mä olin pyydetty hänen tulkikseen. Ja olin majoittuneena Mäkelöiden kotiin. Sitten illalla Mäkelät sanoi, että jospa rukoilisitte heidän puolestaan, kun he ovat olleet tässä pienessä autokolarissa, että he toipuisivat siitä paremmin. Ja niinpä rukoiltiin sitten, että mä sanoin sitten sen jälkeen, että jospa rukoilisitte minunkin puolestani. Niin minä en tosin sanonut, että mikä on tarve, mutta mä tiesin, että Jumala tietää mun sydämen kaipauksen ja tarpeen. Ja niin he rukoilivat, ja sitten kun menin ihan muutaman päivän päästä, mä menin sitten Auroraan ja mun vietiin sitten Marian sairaalaan sieltä, jossa suoritettiin kuvaukset, niin sitten tämä röntgenhoitaja huudahtaa, ohi, mitä teille, Kuokkanen, on tapahtunut? Niin mä sanoin, että miten niin? Niin hän sanoi, että minä en kyllä voi sanoa tätä, mutta teidän maksassanne ei todeta enää mitään outoa, että se on ihan täysin terve. Ja tästä keskustelimme sitten tämän pariskunnan kanssa, ja tämä henkilö sanoi, että juu, hän ei usko siihen. Mä sanoin, että joo, ei sun tarvitsekaan uskoa, mutta kun siinä ei ole mitään muuta mahdollisuutta, mä en saanut mitään hoitoa, mä olin vaan seurannassa ja kuitenkin mä parannun, että ei se ole mikään sattuma, että minä ja Marjatta uskotaan kyllä ihan selkeästi, että se oli Herra, joka paransi. Minun Herrani, hän pelastaa, parantaa ja täyttää pyhällä hengellä. Siihen minä uskon, ja se on minun elämäni ja uskoni perusta. Ja hän ei muutu, ja kuka hänen tykönsä tulee, hän ei työnnä pois. Sitä, joka minun tyköni tulee, minä en työnnä pois. Näin siellä Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa luemme. Ja kun ajattelemme, miten kalattalaiset olivat kääntyneet pois siitä raittiista, terveestä uskosta, usko ylösnouseeseen Kristukseen, Jeesukseen, joka on ainoa toivo ihmisille, niin eikös vaan sitten kalattalaiskirjeessä siellä aika suorasanaisesti sitten kalattalaiskirjeen kirjoittaja, tietääkseni Paavali, niin kirjoittaa heille, että oi te mielettömät kalattalaiset, kuka on lumonnut teidät, joiden silmien eteen Jeesus Kristus oli kuvattu ristiinnaulittuna? Kuka on lumonnut? Se oli väärä oppiset, harhaan johtavat henkilöt, olivat alkaneetkin kalattan uskoville uskotella, että ei se näin ole, kyllä ihmisen täytyy jotain tehdäkin niin, että hän voi pelastua. Siihen tuli laki sitten ja lain alaisuus.
Kyllä ihmisen jotain täytyy tehdä, sen myönnän toki, ja se on, että ottaa Jeesuksen vastaan elämänsä ja sanoa, että minä olen syntinen, minä tarvitsen pelastusta, mutta siinä kaikki. Jeesus pelastaa, hän antaa synnit anteeksi, hän uudesti synnyttää elävään toivoon, ei kuolleeseen toivoon. Ei kuolleilla ole toivoa, jotka eivät Jeesuksessa ole pois nukkuneita, ainoastaan niillä, jotka ovat Jeesukselle elämänsä antaneet. Roomalaiskirjan 8. luvussa siellä ensimmäisessä jakeessa luemme näin. Nyt ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Nyt ei ole mitään kadotustuomiota. Eikö mahtava, rohkaiseva Jumalan sanan paikka näiden monien vakuuttavien, selkeitten asioiden lisäksi, mitä Jumala sanassaan meille ilmaisee. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä, sen ensimmäisessä luvussa ja jakeissa 18 ja 19, siellä sanotaan, tiedättehän, että teitä ei ole lunastettu turhasta vaelluksesta katoamattomilla aatteilla, ei hopealla, ei kullalla, vaan Kristuksen kuin virheettömän ja tahdattoman karitsan kalliilla verellä. Jeesuksen viaton vapaaehtoinen uhriveri, joka meidän puolestamme on annettu, se aikaan saa sen, että meillä ei ole mitään kadotustuomiota, eikä tarvitse pelätä. Efesolaiskirjeessä, sen toisessa luvussa jakeessa 8. Armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Meillä on oikeus ja meillä on lupa iloita siitä vanhurskaudesta, jonka Jumala on meille lahjana antanut ilman omia ansioita ja aikaansaannoksi. Siellähän vanhan testamentin puolella sanotaan, että meidän tekomme ovat niin kuin saastainen vaate Jumalan edessä. Mutta Jeesuksessa se saastainen vaate pois otetaan ja meidät puetaan lahjavanhurskauden puhtaaseen, tahdattomaan viittaan. Toinen Pietarin kirja, 3.18. Kavahtakaa, kasvakaa meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen armossa ja tuntemisessa. Sen jälkeen, kun ihminen tulee uskoon ja vastaanottaa Jeesuksen, niin kuin tässä alkuun sanoin, niin se on vielä, se on vauva vielä, se on lapsi. Ja se tarvitsee ei vahvaa ruokaa, niin kuin siellä sanotaan. Ja se on se tuttipullovaihe vielä, että täytyy ruokkia, täytyy huoltaa ja kulkea rinnalle ja auttaa ja tukea. Niin tässä Pietari kirjoittaa, kasvakaa meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen armossa ja tuntemisessa. Sitten loppu jae vielä Filippiläiskirjeessä, sen toisessa luvussa, jakeet 10 ja 11. Jokaisen, Keijo mainitsikin tämän jo, jokaisen polven on notkistuttava Jeesuksen edessä, niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alle, ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan edessä, että Jeesus Kristus on Herra. Kyllä täällä on aika reteitä väkeä, jotka sanoo, että minä Jumalaa tarvitsen, ja se Raamattu, se on vaan semmoinen vanha tarukirja, ja kaikella tavalla halvennetaan Jumalan sana ja sen arvovaltaa. Mutta eräänä päivänä jokainen astuu sen valtaistuimen eteen, jossa ei ole asianajaja, joka yrittää puolustaa. Ja vielä olipa rikollinen sitten tehnyt minkä teon tahansa, niin se asianajaja sanoo, että ei sen tarkoittanut sitä, eikä se niin paha ole. Ja yrittää vedättää loppuun asti, että tämä rikoksen tehnyt selkeästi havaittu asia niin, että sehän jäisi tuomiota vaille tai saisi lievemmän tuomion. Kun pasuna kajahtaa ja
meidän Herramme astuu alas taivaasta sellaisen saattojoukon kerran. Ja silloin tapahtuu jotain, jota ei koskaan aikaisemmin ole tapahtunut, eikä tapahdu sen jälkeen. Silloin ihmiset maan eri kolkista kootaan ja sanotaan, kootaan Karitsan valtaistuimen eteen. Ja sillä valtaistuimella istuu tuomarina Jeesus Kristus. Ja se jaottelu, joka siinä tapahtuu, kun hän sitten jaottelee vuohet toiselle puolelle ja lampaat toiselle puolelle. Vuohet on niitä, jotka on kyllä elämässään jotain tehneet ja ajatelleet, että tämä riittää, kun mä autan, mä avustan ja teen sitä ja tätä, mutta se ei riitä. Yksin usko Jeesukseen riittää ja ne teot, jotka Jeesuksen omina teemme, ne noterataan silloin. Ja sen tuomioistuimen edessä ollessa ei ole valitusoikeutta. Ei voi hovin, ei korkeampaan oikeuteen, ei Euroopan tuomioistuimeen, ei mihinkään voi valittaa, vaan se on siinä. Ja Jeesus sanoi, tulkaa minun isäni siunatut omistamaan se valtakunta, joka teille on valmistettu jo ennen maailman perustamista. Vielä palata mieliin, kun Jumala kutsui profeetan, niin hän muistutti, hän sanoi, että kun vielä olit idussa ennen kuin yhtäkään päivää sinulle oli tullut, minä sinut tunsin ja valitsin. Jotkut tosin sanovat, että tämä on ennalta määräämisoppi, mutta se ei ole sitä. Sillä Jumala kaikki valtiudessaan ja kaikki tietävyydessään, hän tietää tasan tarkkaan. Hän tietää, mitä me tulemme elämässämme tekemään ja asioimaan niillä leivisköillä, jotka hän on meille uskonut. Ja kun hän tahtoo puhuessaan meille eri tavoin vaikuttaa niin, että hänen hyvä tahtonsa saisi meissä tapahtua. Ei meidän itsekäs tahtomme, vaan hänen tahtonsa. Kun on tämä valtaistuimella istuva sitten sanoo, että te teitte sitä, kävitte katsomassa niin edelleen ja he luettelee siinä vankilat ja kaikki köyhyyden, nälän, puutteen, alastomuuden ja kaikki mitä siinä luetellaankaan. Niin sitä nämä vanhurskaat sanoo, että Herra, milloin me tämän teemme? Että eihän me olla tietoisia tästä. Eikä ole tullut päiväkirjaan merkintää, että kävin nyt sitä katsomassa, autoin nyt sitä ja niin edelleen, vaan he olivat niin kuin täysin tietämättömiä siitä. Se oli heidän elämänsä. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, että siitä ihmiset tuntevat teidät minun seuraajikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Olisihan Jeesus voinut sanoa, että kun teillä on, mutta kun sitä ei ole. Ei se ole mikään itsestäänselvyys, että uskovilla on keskinäinen rakkaus. Mutta kilvoitelkaa, valvokaa. Kilvoitelkaa päästäkseen sisään ahtaasta portista, sillä monet, minä sanon, yrittävät, mutta ei voi. Eivät voi. Heillä on liian paljon kantamuksia, heillä on liian paljon asioita, jotka ovat arvokkaampia kuin Jeesuksen seuraaminen. Onnellinen on se, jolla on lapsen usko, luja niin kuin Abrahamille tuli mieleeni vaan. Ja se onni on olla Jumalaa lähellä. Se, että ansiottomina saamme olla Jumalaa lähellä, häntä palvella, ei orjanomaisessa pakkopalveluksessa, sillä se on lainalaisuutta, vaan sydämen rakkaudesta. Siksi, että rakastan Jeesusta. Siksi, että haluan häntä palvella. Ja siksi, että elän hänelle. Eihän minulla olisi elämän toivoa, eikä sinullakaan ilman Jeesusta ja hänen uhrikuolemaansa.
Aamen.